Niin, se olisi hyvää iltapäivää. Äissä ja... Se on tosi tummaa reissuleipää. Mulla on samalla kylmää vettä. Ja mikro huutaa jonkun verran tossa. Ja... Eli tällaista ja... Mitäs muuta? Mä rupesin laittamaan sitten tänne kattilaan jotain herkkua. Mä toin tänne laittamaan tällaista. Vähän ryysiä laitoin joukkoon ja... Nyt mä laitoinkin sitten tänne tällaisen Fusil täysjyvä kuiva pasta. Tällaisen Pirkan tuotteen pussin. 10 minuuttia pitää kiehauttaa, niin semmosen pistin sinne tänne kattilaan. Ja vähän riisiä, tuolta vähän riisiä. Vähän täyspitkää riisiä, Rainbow S-tuotteita riisiä laitoin tänne joukkoon vähän sen. Pikkusen riisiä ja noita näitä pasta, makaronipastaa pistin tonne. Mikro huutaa jonkun verran, sieltä on tulossa tonne pastan joukkoon. Jauhelihapihviä, pakkasesta suoraan, jauhelihapihviä. Niitä laitetaan sinne ja sitten loput juustot mitä löytyy, niin laitetaan ne vielä sitten makua antamaan. Makua sinne sitten antamaan, että toivoin on varmasti pihvit sen verran, että pystytään leikkaamaan tonne joukkoon noita pihvejä. Noita herkullisia pihvejä pystytään leikkaamaan tuonne joukkoon sitten tuonne pastaruuan ja pastariisi joukkoon sitten. Neste on kuinka kuumaa, minkälaista nestettä tää tulee. No, maku on ihan ok. On ihan hyvä. Ja kohta niitä sitten... Saadaan pastaa kohta ja makaronia. Ei kun pastaa ja riisiä, niin kun, eikä mitään makaronia, kun pastaa ja riisiä. Riisiä ja tästä sitten otetaan nämä tähän. Sitten jos näitä sitten leikkelisi tästä vähän pienimmiksi. Tässä sitten laittelisi tonne ruuan joukkoon tästä pieniä paloja tästä. Pihveistä saksilla vaan vedetään nyt, kun ei muuta. Saksilla saa hyvin nää pilkottuu tästä. Mä rupeen näitä pilkkoomaan, näitä pihvejä, ja laittamaan tonne tänne joukkoon näitä pihvinpaloja sitten tonne sitten laittamaan näitä pihvinpaloja. Joo, ei mutta kun mä rupeen touhumaan ja katsotaan sitten, kun ruoka on valmistaa, kuinka se on, minkälaista se on, kun se on lautasella ja sitten maistellaan, niin lähdetään sitten. Niin nää tulee kohta tonne ja hetken päästä pitäisi kohta olla herkku taas valmista, niin päästään herkuttelemaan näihin pastariisimaiseen tunnelmaan täältä tähän. No niin, nyt se alkaisi sitten ruokakin olemaan valmista. Ruvetaan tsiikaamaan, miten se ruoka tuli. Tuli tossa sitten ja tältä se näyttää nyt, se on valmista niin tän näköisesti. Ton näköisesti se näyttää siinä se ruoka ja lähdetään sitä sitten ruotimaan sitä ruokaa sitten tästä. Siellä juusto on joukossa ja tän näköisesti se nyt on sitten niin. Hyvä on. Sitten tässä on tämmönen leipä, jossa on jauhelihapihvi. Ja tommoista leipää lähdetään ruotimaan naamariin. Toi niin. Kuumaa, mutta kohta kahvia. Kohta kertaan kahvia ja tällaista safkaa tällä kertaa, että kyllä tällä hyvin pärjätään. Ei muuta kuin testailemaan ja herkuttelemaan.
näihin kuvien tunnelmiin. Kyllä maittavat pöperyt taas.